päälle. Hei, mä oon Pirki. Ja mä oon Jari. Ollaan tässä matkalla kohti Välimerta ja katsotaan mikä päästään. Ollaan jo aika pitkällä, mutta tästä lähtee keväältä meidän ensimmäinen reissupäivä. Hyppää mukaan. Joo, 3.5. alkoi meillä tämä reissu Vaasasta. Vähän pelottava ja odotettukin päivä, mutta niin vaan lähdettiin matkaan. Ilma ei ollut kovin lämmin kyllä, mutta no, se on semmoista toukokuun alussa. Rannassa oli mukavasti porukkaa toivottamassa hyvää matkaa. Vähän pitikin sitten miettiä niin, että meillä ei olekaan kiire enää mihinkään, että ei tarvitse mennä 7 solmuun. Ja niinpä me mentiinkin varmaan useampi tunti 4-5 solmua purjeella kohti ensimmäistä etappia, eli Kaskisten kaupunkia. On muuten Suomen pienin kaupunki. Asukasluku on joitakin tuhansia. Täytyypä tarkistaa. Mutta kumminkin mukavasti lähti 3.5. Kaskisissa olikin sitten varsin hiljasta. Se oli lauantai-päivä kun lähdettiin ja tiedettiinkin, että sunnuntaina tulee myrskyä. Joten meillä ei ollut mikään hirveä kiire sieltä Kaskisista pois. Lauantai-sunnuntai välisenä yönä oli kumminkin tullut siihen toinenkin vene meidän eteen. Komia Svan 57 oli ollut talven Pietarsaaressa huollossa ja korjauksessa ja omistajat veivät sitä nyt sitten kotia päin. Me jäätiin kuitenkin odottamaan vielä maanantaille lähtöön. Lähdettiin tuolta Kaskisista ja päätettiin silleen, että otetaan tästä ulos kokonaan avomerelle. Mutta väyliä pitkin kun menee, niin se on aika stressaavaa, kun koko ajan pitää katsoa, että onko merkkiä ja vihreätä ja punaista ja pohjoismerkkiä, että väylällä pysytään, koska siellä on kaiken näköistä kiveä ja muuta. Otettiin Kaskisista, ei mennyt montaa mailia varmaan olla ulkona, mutta avomerellä. Mutta miten me täällä nyt sitten suunnistetaan, näin niin kuin normaalisti mennään, niin meillähän on tässä plotteria ja meillä on iPadia tuolla ja sitten on ihan tavallinen karttakin tuolla, paperikartta, josta sitten ihan oikeasti nähdään, että missä me mennään.
autopilottihan tässä ohjaa, niin kuin näkyy, niin tässä se pitää suuntaa meille. Ja sitten jos on katteet päästä vähän oikealle tai vasemmalle, niin mulla on tässä kauko-ohjain painelemalla täältä. Päästään sitten oikealle tai vasemmalle, jos ei olla reitillä. Mä yleensä teen tuohon iPadiin reittisuunnitelman aamulla, että mistä mennään, ja katon läpi, ettei siellä ole mitään kivikkoja tai muita. Ja siellä se juttelee plotterin kanssa suoraan ja wifillä. Ja saa sieltä paikkatietoa ja muuta, syvyyksiä. Itse plotterissa sitten tuossa, joka on keskellä, niin siinä on pelkkä kartta vaan. Mä en halua sotkea siihen mitään reittejä tai muita ton karttapohjan päälle. Se on selvemmin, pystyy lukemaan sitä sitten. Meillä on tuossa plotterissa kaikkea muutakin informaatiota. Sitten siellä on tuulen suunnasta. Se näyttää, mikä se tosi tuulen suunta on, siis kompassisuunta. Eli se sama, mikä on esimerkiksi windissä, kun katsoo, että okei, pitäisi olla 300 astetta tuuli ja tosi tuuli pitäisi olla vaikkapa 6 metriä sekunnissa, niin mä pystyn tuosta plotterilta suoraan katsoa, että pitääkö se paikkaansa. Tuossa näkyy tällä hetkellä 294 astetta on tosi tuuli ja tosi tuulen suunta ja 5 metriä sekunnissa. Mennään tällä hetkellä vähän reilu 6 solmua. Mutta tämmöisillä jutuilla sitten niin, ja onhan meillä tuolla tietysti vielä erikseen mittareita, tuulimittaria tuolla, missä näkyy tosi tuuli ja sitten se suhteellinen tuuli, eli apparanttituuli ja sen kulmat. Niiden mukaan sitten säädellään noita purjeita, jos tuulen kulma muuttuu. Tai jos tuulen nopeus muuttuu, se vaikkapa rupeaa kasvamaan, niin sitten vähän reivataan purjeita, eli pienennetään niitä. Mutta niin kuin näkyy, tässä on aika lepposaa mennä täällä avomerellä. Vaikkakaan mikään lämmin ei ole kyllä, että siis 3 astetta vissi vai 4 astetta on lämmintä, mutta sen verran, että paljaan käsi tässä varjossa ja auringonpaisteessa kyllä pystyy olemaan. Mutta näin, meillä mennään. Katsotaan, päästäänkö perille. Merikarvia on tänään kohteena. Tää on meidän toinen purjehduspäivä tällä reissulla. Ja Pirkit kuvaa. Morjens. Oppositiopuolue määritellään ääriliikkeeksi. Se on silloin musta päivä oikein. Tähän vetomuspäivälle esitetty myös perusteita, ja tästä syystä oikeusvaltiota saa kyllä arvostella, samoin ylikrutalla äärettömän puolella. Sitä Vaasasta kun lähtee, niin ei siinä niin hirveästi ole noita paikkoja, mihinkä pysähtyä. Kaskinen, Merikarvia, Porissakin voi, mutta meidän 2,2 metrisellä syväyksellä nyt ei viitti ihan Poriin mennä kyllä sinne vierasvenesatamaan. Ja toukokuussa on muutenkin vähän paikat kiinni vielä. Merikarviallakaan ei ollut ketään muita kuin me. Vessat ja suihkutkin oli vielä lukossa, mutta niin vaan sieltä joku paikallinen tiesi soittaa kaupungin virastoon, että saiskohan täällä auki vessat ja muut. Ja ei mennyt kuin tunti, niin vessat oli auki ja suihkut oli auki ja päästiin käyttämään niitä. Seuraavana päivänä matka jatkui. Merikarvia on kyllä, se on kyllä kiva paikka. Se on meillä ihan vakiopysähdyksenä, kun etelään päin mennään tai tullaan etelästä kotia päin pohjoiseen. Siinä on oikein mukava ravintola siinä rannassa ja paikkahan on ilmainen. Se on kaupungin ylläpitämä vieressatama ja siinä on suihku ja WC. Ihan rannassa. No niin, terveisiä täältä Rauman edustalta. Ollaan oltu aika mukavassa semmosessa sivumyötäisessä tuulessa koko päivä.
Tuuli oli tuolta kun lähettiin niin jopa 12 metriä sekunnissa. Se kääntyi tuonne luoteeseen, eli noin 330 astetta kompassisuunnasta. Ja mehän mennään suoraan etelään, niin semmosessa slöörissä, niin kuin sanotaan, niin menty tässä koko päivä. 6-8 solmua vauhtia, vähän allekin välillä tuuli on vaihdellut. Alko on välillä aika isoakin ollut tässä, mutta kivasti menty. Käyty lämmittelemässä tuolla sisällä välillä ja tässä on 6 astetta ulkona lämmintä, niin tää on aika raakaa tää ilma. Mutta nyt ollaan Rauman edustalla. Rauma näkyy itse asiassa tuolla. Ei varmaan näy, mutta katsotaan. Siellä on jotakin rakennuksia, näkyy Rauman majakka tulee tossa ihan kohta. Se on 4 mailin päässä. Tossa jää pikkasen meidän vasemmalle puolelle. Jatketaan siitä sitten uuteen kaupunkiin. Mutta terveisiä täältä. Pirkit laittaa tuolla glögiä meille. Huoma alkoholitonta. Vähän lämmintä juotavaa. Morjens. Ei ollut Uudessakaan kaupungissa kovin montaa venettä laiturissa, mutta sentäs muutama. Ja munkkirinkeli-kahvithan pitää käydä siinä lähikuppilassa syömässä tai rannassa syömässä. Ja ensimmäinen vieraslippukin saatiin sitten Uuden kaupungin jälkeen laittaa Salko. Ahvenanmaa. Kumlingeen tultiin. Se on Ahvenanmaan reunalla. Se on meidän ensimmäinen. Mikä tää on? Vieras. Kohteliaisuuslippu. Ei ihan ulkomailla ollakaan. Kumlingessa ei kyllä ollut juurikaan sitten tapahtumia. Soitettiin sinne kyllä etukäteen, että oltaisiin tulossa ja sieltä ystävällinen rouva vastasi ja toivotti tervetulleeksi. Saunaa eikä suihkuun me taidettiin päästä siellä kyllä. Mutta muuta palveluja siinä ei sitten paljon ollutkaan ja jatkettiin seuraavana päivänä kohti Ahvenanmaan Maarianhaminaa. Siellä me oltiinkin sitten jonkun päivän maissa ja tutustuttiin vähän Maarianhaminaan. Ei olla aikaisemmin siellä käyty Länsi-Satamassa eikä Itä-Satamassakaan. Joten se oli ihan mukava. Ilmakin rupesi pikkasen lämpenemään.